Verkossa markkinointi on kaikkein kustannustehokkain tapa markkinoida. Tähän tulokseen päätyvät Dahle, Lange ja Smith kirjassaan Marketing Communications, jossa he tutkivat monimediakampanjaa usean eri attribuutin näkökulmasta. Digitaalisessa markkinoinnissa on kuitenkin yksi iso ongelma. Koska katsot tätä, olet ehkä itsekin markkinoinnin ja digitaalisen median ammattilainen. Meillä on siis yhteinen tehtävä pitää huoli, että mainostaja saa vastinetta rahoilleen. Digitaalisen median suurin ongelma on sen hyödyntämätön potentiaali. Mainokset eivät ole relevantteja. Tämä tarkoittaa siis sitä, että käyttäjän näkökulmasta mainokset eivät ole kiinnostava markkinointiviesti, vaan sen sijaan ylimääräinen sivuille ympätty häiriötekijä. Me olemme nimenhuudossa tehneet useita kampanjoita, useita kymmeniä kampanjoita, ja näistä tulevien tilastojen perusteella uskallan väittää, että kaikki kampanjat kannattaa kohdentaa. Sen lisäksi, että tämä koskee kaikkia kampanjoita, sen merkitys yhden kampanjan näkökulmasta on merkittävä. Kaikki tunnusluvut paranevat. Esimerkiksi CTR voi tyypillisesti nousta 60%. Relevanssipuute johtuu kolmesta asiasta, jotka ovat se, ettei tunneta kohdeyleisöä, ettei pystytä kohdentamaan tai tehdään liian geneeriset kampanjamateriaalit. Katsotaanpa näitä kolmea hieman tarkemmin. Kohdeyleisöä ei voida tuntea tai ainakaan tunneta riittävän tarkalla tasolla heidän kiinnostuksensa kohteita ja harrastuksia silloin, kun mainostetaan yleismediassa tai on ostettu liian laaja paketti erilaisia sivustoja tai varsinkin keltaisessa lehdistössä, missä liikennettä ajetaan vain raflaavilla otsikoilla, viidakon tähtöisistä ja paljastavista kuvista. Klikkauksia varmasti tulee, mutta minkä arvoista se on? Toiseksi, kampanjan kohdentaminen ei ole triviaalia. Se vaatii paljon dataa ja tätä dataa pitää pystyä louhimaan ja siitä rakentamaan paketteja, joiden käyttäminen mainonnassa on helppoa ja sitä pystytään tekemään kampanjoita ilman suurta tähän kohdentamiseen liittyvää ekstraa. Kolmanneksi, mainosmateriaaleista tehdään usein liian geneerisiä, siten että ne toimisivat kaikilla mahdollisilla sivustoilla kaikissa mahdollisissa tilanteissa. Tästä hyvä esimerkki ihan lähimenneisyydestä on, kun olimme mukana suuren kansainvälisen brändin mainoskampanjassa ja samaan aikaan meillä nimenhuudossa pyöri pienen kotimaisen kirjakustantajan tarkkaan räätälöity mainos, joka oli vielä kohdennettu tietyn urheilulajin harrastajille. Nämä tilastot olivat kiinnostavaa katsottavaa. Jos ajattelet, että mainoskampanjan koko on vaikka 10 000, niin jo 1% muutos konversiossa on merkittävä. Saatikka sitten, jos muutos on 10% kohdentamisen avulla. Olemme digitaalisen median ammattilaisia ja me kaikki voitamme, jos pystymme osoittamaan, että verkkoon satsattu 10 000 tuottaa paremman tuloksen kuin televisioon satsattu 100 000. Meidän tavoitteenamme on tyytyväinen mainostaja, meidän tavoitteena on tehokas mainonta ja meidän tavoitteena on käyttäjän ja sivustolla kävijän käyttökokemus. Tämä kaikki vaatii relevanssia. Relevanssia saa, kun mainostaa kohderyhmä mediassa, ja me nimenhuudossa olemme kohderyhmä media. Lisäksi meillä kävijät kirjautuvat sisään, jolloin kohdentamisesta tulee varmaa ja luotettavaa. Nimenhuudossa myöskin pystymme teknisesti toteuttamaan kohdentamisen. Meillä on sitä varten rakennettu työkalut, että pystymme louhimaan kohdennustietoa ja käsittelemään sitä tietoturvallisesti. Eli meille käyttäjiemme luottamus on vähintään yhtä tärkeää kuin mainostajan tyytyväisyys. Nimenhuudossa pystymme myöskin tekemään targetoituja kampanjoita materiaalin näkökulmasta. Suuri suomalainen teleoperaattori teki jääkiekkoilijoille suunnatun kampanjan, josta näytimme Pohjois-Pohjanmaalle Kärppiin liittyvää mainosmateriaalia, Varsinais-Suomeen TPS:ään liittyvää mainosmateriaalia, Espooseen Bluesiin liittyvää mainosmateriaalia ja niin edelleen. Nimenhuudossa pääset myöskin vaikuttamaan siihen, millä mainospaikalla mainoksia näkyy ja näkyvyyden eri parametreihin kampanjasi tavoitteiden mukaisesti. Esimerkiksi, jos haluat muistuttaa kuluttajaa tuotteestasi, kannattaa ehkä käyttää yksi näyttö jokaista käyttäjää kohden joka päivä, noin viikon 2 ajan. Toisaalta, jos olet lanseeraamassa uutta tuotetta, niin kannattaakin ehkä ottaa kaikkien mainospaikkojen kaikki näytöt 1 päiväksi. Tällainen roadblock on muuten Robert Cianzahei tutkimuksen mukaan kaikkein kustannustehokkain tapa saavuttaa suuri joukko ihmisiä.
Nimenhuudon tarkoitus on auttaa joukkueiden arjen pyörittämisessä. Me siis autamme joukkueita, joukkueenjohtajia, valmentajia, pelaajia, huoltajia. Ja mainostamalla nimenhuudossa olet mukana tukemassa tätä työtä ja käyttäjäyhteisömme tietää sen. Pääset siis tukemaan arvokasta työtä, mutta sen lisäksi on olemassa konkreettinen seuraus, eli se, että nimenhuudossa brändisi on turvallisessa ympäristössä. Kaikissa verkostoissa tämä ei ehkä pidä paikkaansa, mutta nimenhuudossa tiedät, että mainoksesi näkyy sellaisessa ympäristössä, missä se ei tule assosioiduksi väärällä tavalla. Kiitos kun jaksoit katsoa, arvostan aikaasi. Ole yhteydessä, niin sparrataan ideoita tai tehdään kampanja yhdessä. Kiitos.